Tämä tässä on tavallinen video. Se käynnistyy tuskastuttavan hitaasti toistettaessa ja nauhoitettaessa. Tämä on taas Akan Quick Start-video. Se ottaa äkkilään, kun painat nauhoitusta tai toista näppäintä. Nauha alkaa pyöriä heti. Akai Quick Start. Hinta romahti. Huomenna T-kaupasta 400 grammaa Flora margariinia vain 7,95. Uusi Hackman kolmitehopohja ei jätä jälkiä vaaleisiin pintoihin, eikä keräämiseen keittotasoon. Kolmitehon tunnet pohjan leimasta ja tästä merkistä. Herttasen perheessä sykkii onni. Suukko kertoo lämpimistä suhteista. Oho, ja sen huomaa. Suukkoperheessä ei suukkoja säästetä. Yhdessä on hauska harrastaa vaikka hiihtoa. Siitä vaan perheautoon jo matkaan. Mutta hauskinta on Herttasen leikkipuistossa ja Liukumäki Tenavien mielestä se mukavin paikka. Hei, ketkä sieltä tulevat? Perheen isovanhemmat, hiukset jo ajan hopeoimat ja taas lahjoja pikkuisille. Näin leikitään Herttasen perheessä.